Mitä kannattaisi syödä ennen treeniä? Tämä on kysymys, mitä usein kysytään ja on tässä itse justiinsa salille menossa, niin ajattelin, että jaetaanpa muutama ajatus tähän kysymykseen. Tarkoituksenahan tässä on se, että miten saisi hyvää energiaa treeniin ja nimenomaan sitten se ruokavaliopuoli siinä. Ja lähdetään tästä kohdasta sitä miettimään, eli mitkä on niitä asioita ja otetaan kolme Semmoista, niin mitkä mä pidän tärkeimpänä asiaa siihen, että, että me saadaan hyvä treeni, mitä, mitä ottaa ruo ruuassa huomioon ja äh, puhutaan myös vähän lisäravinteista. Mutta jos me aloitetaan suoraan lisäravinteista, niin se on semmoista oireen korjaamista, että jos ei ole energiaa treeniin, yritetään lisäravinteilla sitä paikata, niin syy ei ole lisäravinteiden puutteessa, se on perusasioiden niin kuin, perusasioissa. Ja Lähdetään siis näihin perusasioihin, eli ensimmäinen juttu on se, että jos me ajatellaan, että tunti puolitoista ennen treeniä me jollakin stimulantilla tai sokerilla tai jollain taikayrtillä saadaan ne energiat nostettua, niin mä sanoisin, että silloin äh, ollaan niin kuin väärällä polulla. Eli ensimmäiseksi meidän täytyy ymmärtää se, että mistä se energia treeniin tulee. Ja mä pidän tämän videon nyt tota vain tässä ravinnossa, eli totta kai täytyy ymmärtää kokonaisuutena niin kuin niitä muitakin asioita. Mutta ensimmäinen on se, että ajatellaan, että jos mä oon eilen syönyt huonosti, mä oon syönyt jotain, joka ei energisoi, joka enemmän tukkii mun kehoa, se on vieläkin tuolla niin kuin sulatettavana esimerkiksi, tai sitten mä oon unohtanut syödä. Ja, ja tota, Sanotaan, että semmoinen niin kahdeksan tuntia taaksepäin, että joko niin kuin ehkä eilen tai sitten jos mä oon illalla menossa treena treenaamaan, jos mä oon sen niin kuin aamupala ja lounaa vetänyt niin kuin, niin kuin huonosti, niin eipä sitä enää niin tuntii ennen treeniä suoranaisesti millään kikalla korjata. Eli tämä on numero yksi. Kun halutaan energiaa treeniin, niin meillä täytyy olla tasainen perusruokavalio. Eli ei sitä oiretta voi korjata sitten jälkikäteen jollain asioilla, eli se on ensimmäinen ja tärkein. Ja kun tämän tekee, niin se on jo aika automaatio, että meillä on normaali energiatreeni. Okei, sitten toinen asia, niin mennään siihen treeniä edeltävä ateria. Eli vieläkään ei lisäravinneasioita eikä muita tämmöisiä, koska ne on sitten vasta kun nämä asiat on kunnossa, niin voi sitten lisäksi ottaa semmoisia juttuja. Eli ää, ennen treeniä on hyvä syödä sellainen ateria, jossa on itselle sopivat ja siihen omaan treeniin sopivat makrosuhteet. Ja se on semmoisella etäisyydellä treenistä, ja tietysti se aterian koko, että se on karkeasti ottaen ehtynyt poistumaan vatsalaukusta ennen sitä treeniä. Ja tähän mä suoraan en voi sanoa niin jotain minuuttimäärää, koska se pitää olla, koska se vaihtelee niin kuin ihmisten välillä, että toisille se sopii hyvin se tunti ennen treeniä, mutta toiset taas, jos syö tuntia ennen, niin ne on ihan tukossa vielä siinä treenissä, eli se vaatii kaksi tuntia, ja, tai sitten se voi olla puolitoista tuntia. Mutta karkeasti ottaen tässä on se ensimmäinen asia, että sun pitää itse sovitella, että onko se viimeinen ateria ennen treeniä, niin tähdätäänkö sitä tuntia ennen treeniä vai puolitoista tuntia ennen vai kahta tuntia ennen, niin sun pitää se kokeilla, että millä tavalla se ruoka sulaa. Ja tietenkin tähän vaikuttaa se, että jos sä vedät esimerkiksi porsaan lihaa ja ranskan perunoita, niin ne ei kahdessa tunnissa kyllä sula. Eli se... Treeniä edeltävä ateria pitää olla niin kuin tasapainoinen. Jos, jos se on ihan niin kuin ateria, niin silloin se pitää olla kasvispainotteinen, siellä pitää olla jotain niin kuin laadukasta, suht hyvin sulavaa hiilihydraattia ja semmoinen määrä, että se ehtii riisi esimerkiksi on hyvä. Se on hyvä esimerkki. Ja semmoinen määrä, että se ehtii sitten sulamaan siinä ennen treeniä. Siellä voi olla proteiinia, mutta ei, ei missään nimessä punasta lihaa, ei välttämättä lihaa ollenkaan. Jos se on ihan ateria, että tarkoitus tästä on sitten mennä treenaamaan, niin tota, se on joku pieni määrä valkoista lihaa tai sitten se on niin esimerkiksi kalaa, jos se jos, on so, niin ateria. No sitten helpompihan on ottaa sillä että syödään ne ateriat vähän kauempana ja sitten ottaa välipala. Eli ennen treeniä niin välipalaksi ää, taas ei missään nimessä kannata ottaa pelkkää hiilihydraattia, ei, ei, vaan tota, se pitäisi olla tasapaino, jos se on pelkkä hiilari, niin se ehtii todennäköisesti se, niin kun verensokeri lähtee treenin aikana tai jopa ennen sitä jo laskusuuntaan, joka sitten heikentää. Eli se voi hyvin olla hedelmää, se voi olla banaani esimerkiksi. Ei kannata ottaa esimerkiksi hirveän No, sanotaan, että käytännössä banaani on aika hyvä. Se on aika hyvä, jos halutaan lataus hiilihydraattia. Ja sitten sen kaverina pitäisi olla niin jotain tasottavaa siihen. Eli hyvin yksinkertainen voi olla, että siinä on pieni kourallinen pähkinöitä tai manteleita. Eli se tasapainottaa sitä hiilihydraatin imeytystä ja me saadaan, saadaan niin sinne vähän rasvahappoja myös sinne kehoon. Se voi myös hyvin olla niin äh, pala leipää, jossa on sitten kasviksia. Siinä voi olla jotain leikettä tai jotain tämmöisiä. Niin Tämmöiset niin normaalit välipalat. Äh, siinä, mikä se itselle se opiva aika on ja minkä kokonen sen sä löydät kokeilemalla. Niin tämmöiset ihan normaalit asiat. Sitten tietysti, tietysti muuten näihin normaaleihin kuuluu se nesteytys. Eli pitää olla reilusti nestettä kehossa, muuten ei kyllä energiaa irtoa. Okei, kolmanneksi sitten mennään näihin lisäravinteisiin, että mitä sitten voi ajatella. No ensimmäiseksi mä sanotaan että ei kannata käyttää jotain tämmöisiä äh, energiajuomia, joissa on sokeria ja kofeiinia. Eli tämä on yksi semmonen juttu, että jostain kumman syystä me luullaan, ja edelleen niin kuin monet käyttää sitä, että, että kun on väsy, niin vedetään sokeria ja kofeiinia. Se aiheuttaa nimenomaan negatiivisen kierteen, mikä aiheuttaa väsymystä lisää. Eli jos halutaan ja jo tar niin kuin stimulanttia, niin ensimmäiseksi mä lähtisin siitä, että jätetään se sokeri pois. Jos tota, halutaan stimulanttia, niin kofeiini, ok. Ei sitä kannata ylikäyttää. Ja kaksi lähdettä, mitä mä käytän esimerkiksi, ne ensimmäinen yllätysyllätys, yllätys, kahvi. Ja mä käytän itse vähän sen tota MCT-öljyä tai kapryliöljyä kahvissa. Toinen itse asiassa, mä käytän, on nyt testannut noita puhdistamon sokerittomia energiajuomia. Eli siellä on luonnollista kofeiiniumassa kuoranasta, Jerbamatesta ja sitten vihreätä teetä. niin Ne on semmoisia, mitä taas ei saa ylikäyttää eikä joka päivä, mutta ne on ihan ok. Ja tota, koodilla AFT, sä saat puhdistamon verkkokaupasta muista 20 prosenttia alennusta. Ää, eli toi on yksi, että jos tarvii sitä stimulanttia, niin kofeiini, mutta ei Okei, okay? Sitten mitä muita? Useat latausjuomat sisältää lähinnä hiilihydraattia, yleensä tärkkelystä ja tai sokeria, niin niissä kansi katsoa niitä tuoteselosteita ja olla tarkkana. Mä en käytä semmoisia varsinaisia latausjuomia, mä käytän banaania. Jos ottaa banaania ja tota, sitten, sitten tota vähän kofeiinia, niin, ja sitten se pieni, pienen pieni, pieni rasva-annos siihen, vaikka pähkinöiden muodossa vähän tasoittaa sitä hiilarin nimeytymistä, niin, niin siinä on ihan hyvä. Ja sitten muita lisäravintoja, niin mä käytän nyt makaa. Se on mun tärkein tämmöinen niin kuin boosti. Ja, ja tota, laadukas maka, muista jos mitä käytät, niin ota alekoodi, niin saat hyvään hintaan. Ja sitten samaan kategoriaan menee asvakanda, reissi, ruusujuuri. Eli mä käytän itse asiassa näitä adaptogeeneja niin kuin ennen treeniä. Ja käytännössä siihen, koska mä optimoin, treeni treenihän on niin se, jossa niin kuin voisi sanoa, hajotetaan sitä kehoa hetkellisesti ja palautuminen, se mikä kehittää, niin mä yleensä ajattelen jo sitä palautumista jo siinä ennen treeniä. Sitten tota, ää, muita tämmöisiä pieniä lisiä, mitä, mitä, voi ajatella, niin mitä monet käyttää, arkiniinia, niin BCA-aminohappoja, kreatiinia, niin kaikki nämä on semmoisia, että ei niissä niinku sinänsä mitään pahaa ole. Et ne on, mutta melkein mä sanoisin, että että tota, et kokeilla, onko oikeasti itselle hyötyä ja sitten, sitten tota, katsoa, niin että mitä niistä sitten valitsee ja onko ne semmoisia, että et tosiaan niillä täydentää sit sitä omaa ruokavalioa, että mitkä on saanut semmoiset semmoset tota. Äh, no, esimerkiksi mä, mä itse olen selkeästi sekasyöjä. Mä syön kananmunaa, mä syön kalkkunaa, mä syön hirveä, mä syön myös kanaa ja tota naudanlihaa, niin mulla on aika, la, aika laaja kirjo niinku proteiineja, niin silloin mä en hirveesti käytä niinku esimerkiksi että mä tarvitset jotain aminohappoliisia lisää. Eli mä mieluummin laitan ne rahat, koska se on niinku budjettikysymyskin, niin laitan ne sitten joihinkin muihin asioihin. Eli kannattaa näissä miettiä, että, että, mitkä on semmoisia, mä käytän itse kreatiinia nopeuskausilla ja voimakausilla esimerkiksi, niin se on semmoinen, jota mä usein otan sitten ennen treeniä, niin Tämmöisiä ajatuksia oikeastaan. Eli tästä nyt ei tullut semmoista valmista, niin kuin teen näin juttua, mutta ne kaksi ekaa steppiä on niin kuin ne tärkeät. Ja sitten nämä lisäravinteet, mitä käytetään, niin mä sanoisin, että niin kuin Keep it simple, että, tota, että jos stimulanttia tarvii, niin vaan puhdasta kofeiinia ilman sokeria, vältä sitä sokeria kokonaan. Ja sitten mä suosittelen näitä adaptogeeneja. Mä suosittelen siinä, että et mä alan ennen treeniä jo tissuttelemaan niin kuin viherjuomaa, MSM-juomaa. Niin nämä on myös semmosia, millä mä käytännössä pidän sitä treeni yllä. Ja mä oon itse testannut niitä BCAA-aminohappoja ja EAA-aminohappoja vähän molempia. Nykyään ehkä kallistun sinne EAA-puolelle, koska BCAA taas sitten menee niin, kuin niin spesifiksi, että, että mieluummin Mä oon nyt testannut sitä puhdistamon, eli, eli, eli siellä on ne kaikki, kaikki tuota välttämättömät aminohapot samassa, niin mä oon sitä ottanut kans jo niin kuin siinä vähän ennen treeniä, eli tarkoituksena, että ne aminohapot olisi siellä kehossa jo. Mutta tää on enemmän semmoista harrastusta, vähän sen, että ei sitä niin kuin pakko ole käyttää, että treenata voi kyllä ilman niin kuin mutta, mutta, se on semmoinen, mitä mä oon, että ja vaikka sanoen, että olen syön laajakirjoisesti niitä protskuja, niin toi on nyt semmoinen, mitä mä oon kokeillut. Ja, ja tota, mä oon kuullut siitä paljon hyvää. Mulla ei ole vielä semmoista raportoitavaa itsestä, että tuoksisin jotain erikoista lisää. Mutta se on ainakin selkeä, että ei tuo mitään haittoja. Joo, tämmöisiä ajatuksia. Ei tullut nyt ihan lyhyttä videoa. Tää meni vähän tähän lisäravinen juttuun. Tämähän itse asiassa ollut tämä lisäravinte, että mulla niin harrastus jo yli 20 vuotta. Eli monenmoista on testattu. Ja ja tota, tässä ne kaikkea pysty edes luettelemaan, mutta toivottavasti tästä oli jotain hyötyä, ainakin noin kohdat yksi ja kaksi, että saisit motivaatio niihin ja sit sä ehkä valitsisit niin yksi, kaksi, jos sä haluat isärvetä käyttää, niin valitsisit yksi tai kaksi. Ja mä suosittelen, että kokeile sitä makaa. Ota puhdistamon maka, testaa. Perä se puolitoista tuntia ennen, ruokalusikallinen, sekoitat sen johonkin tota... Sehän vaatii jonkun reseptin, eli yksi on sitten tehdä tämmöinen niin Y yksi loistava, heitetään nyt vielä yksi resepti tähän, että mitenkä se makan saa alas, kun se tuli puhuttua, koska eihän se nyt mitään herkkua ole. Jotkut tykkää, mä en pelkältään tykkää, niin mä teen itse tommonen raaka kaakou Se on yksi niin hyvä välipala, joka toimii ennen treeniä. Eli mä laitan sinne banaanin, sieltä mä saan ne hiilarit. Mä laitan sinne proteiinijauhetta, eli mä, laitan, mä käytän itse joko heraproteiinia tai riisiproteiiniä. Tota, sitten mä laitan sitä raaka -kaakao, ja, tai, tai sitten voi olla niin kuin tavallista kaakaokin, muista, että se on sokeritonta, eli oikeata kaakaoa, eikä, eikä laiteta sokeria sinne. Sitten mä laitan sen makan sinne. Ja sitten mä laitan usein vähän sen, joko hampusiemeniä tai kassiopähkinää, vähän tuomaan sitä rasvaa siihen, tasapainottaa sitä imeytymistä. Ja, eli siinä mulla on hiilariprotsku ja rasva. Sitten mulla on se kaakao ja maka, mikä tuo, tuo sitten niin omia elementtejänsä siihen. Ja sitten sit ma, makeutusta, niin käytännössä hunaja on yksi, ja mä käytän myös vähän vahtera siirappia, mä käytän myös steviaa, eli vähän vaihdelle ja riippuen tilanteesta, mutta ni, niillä saa sitä hyvän makusta. Niin siinä on nyt yksi reseptikin sitten tommonen, mitä, mitä, mitä mä usein, vaikka mä halusin, että mä en antaisi tiettyä asiaa, mutta, mutta kokeilen vaikka tommostakin, ja katsotaan mitä tapahtuu. Okei, mä menen nyt salille, moi.